Dönis räpittää morroja nyt tossa tota noin tässä taas räpeä viikko pyörähti. En se luussa sitten mihinkään lähtenyt, että itse asiassa tuossa juuri äsken joudun vielä niistämään. Mutta tota, vihdoinkin on aikaa taas tehdä jutskia ja eiköhän siis tehdä. Nyt ollaan Goldenrodissa, jossa ollaan eka juttu ainakin, mikä lähdetään tekemään heti kattelussa on. Käydään täällä hakemassa, taisi saada pyörän saman tien, kun kävi täällä. Nyt on taas vähän aikaa ja tullut Hardcore ja Soul Silveria pelattu, mutta tässä se taittaa kohta selvittää. Aina me saadaan ton, me pitää vaan mainostaa, eli siis ajaa pyörällä. Niin sitten me saadaan se, että me piti vaan antaa meidän numeroa, eli nyt alkaa tulla ihan helvettiin mun määrä mainoksia. Todennäköisesti. Nyt on pikkykkönen laitettu sinne yyhyn. Näköhän testittää. Tästä vaan lähtee näppärästi lähdetään pyörimään. Ja sitten tota noin, täällähän oli normal tyypin sali. Tuossa noin. Ja vittu, mä itse asiassa muistan yllättäen vähän mitä nyt oli näitä juttuja. Ainakin se suudavuuden jutska oli, mut nyt seuraava homma taas on, että meidän piti mennä tänne radiotorniin vetää se visailujuttu, koska toi Whitney suostuu menee tuonne salille. No niin, 5 kössäriä. Katsotaan, saadaan ratio, jota ei ole ikinä käytettyä. Voitko tsekata tuon mappiin? Kyllä pystyy. Niin Dorina voi olla vaan vimeili. Joo, asiakunnassa. Sitten seuraava. Aprikotteen on kyllä aprikorneja, että tuota elkä väärinhan tuo on. Sitten teemme ei pysty käyttämään makikarppia, ihan tottahan tuo ei pysty käyttämään. Professori Aki, mä oon kyllä vissiin marryyttä joku. Ah, no niin, oikein se meni. En mä voisin varmaan muuten valkoon jees, mutta muistin, että niistä on 2 väärin ja 3 oikein. Niin, ois mennyt muuten vituiksi. No niin. Okei, juu. Ei toi Whitney hölmöilee täällä. Ja nyt se tajus vihdoinkin, että täytyy palata takaisin sorvin ääreen ja meni tonne salille. Mutta ennen kuin me painetaan sinne, me lähdetään katsastamaan heti nää uudet buksuttimet, mitä seuraavalta routelta voidaan saada. Can you help a crew out? Partimis... Puh, mitä helppo... Joo, aivan sama. Ei, jotain pitäisi roudata johonkin, mutta ei kyllä jaksa. No niin, sieltähän tulee Matsenterstä. Saman tien haluatko mennä salille, sä et vaan mulle mitään. Tee partiotyttö, joka puh. Okei, sitten muuta kuin Watergunnia taas tulille. Voi vittu kokeillaan läpäällä. Okei, ei tehnyt tarpeeksi. No, ei se kuitenkaan mitään mahtanut meille. Me pystyttäis menemään nyt Atsalia. Ja oudosti pysähty paikalle. Haluatko ottaa kamerakuvaa? Joo, aika muuta vaihtoehtoa ottaa näitä kuvia, mutta kun kameralla ei kyllä jaksa, ei niillä tee yhtään mitään. Nyt on. Meitsillä on niin hyvä näkö, baby, et mun on pakko ottaa sun pataa. Taas jakkunnassa kyllä se onnistuu. Näin se käy. Sinne meni. Nyt vielä Marilla. Nyt on taas toi kellolla. Jos vaikka saatais tääkin kehitettyä joskus. Mä en muista milloin tää kehittyy, mutta toisaalta on jännä, jos tulee yllätyksen. Mä varmaan kyllä hyvä puhuttu, mutta mä en kuitenkaan ikinä mennä. Että meitsi. Mutta mä enkä paljon sitä, mä en kyllä maha yhtään mitään, että mä en näyttänyt seinille jossakin. Mulle voi leipiä tätä. Happi katso. Onneksi ei tullut statiikkia. Nyt varmaan tulee. No niin, sieltä se tuli. Sitten ei muuta kuin otetaan tästäkin tää battle. Niin siis mulla oli juttu kesken sillä äsken, kun mä jostain just jumituin paikalle. Niin Atsalia Townin voitais mennä. Ja sieltä vois saada headbuttilla jonkun Pokemonin. Mut en mä tiedä, onko se tuntuu periaatteessa jotenkin väärältä, että joka ikisessä kaupungissa saa yhden ekstra Pokemonin, jos käyttää Headbuttia. Koska mulla on kaikille se vielä sillä nyt, että mulla on vissiin yli kaikki muut Pokemonit napattu, paitsi se Heracross, mikä sieltä puusta voi tulla, niin miten mä en ainakaan vielä mene napaamaan, että onko se niinku teidän mielestä fine vai ei, koska mun mielestä se ei tunnu hirveän fiksulta, koska mä saan periaatteessa pakosti Heracrossin. Tai executin, mitä se nyt voi tulla. Mutta se jotenkin tuntuu vähän kummalliselta toi
Et periaatteessa nytkin, jos täältä löytyy yksikin puu, niin mä voisin napata Pokemonin täältä kaupungista, kun ei täällä kaupungissa niin kun periaatteessa olisi mahdollista nappaa Pokemonia. Itseasiassa tää kaupungissa ei taida olla puita, mutta Azaleasia aika monessa muissa on. Niin, semmoista. Ja nyt on tullut tässä, itse asiassa en oo kyllä ihan hirveesti, mitä on tullut läheä, kun on pelattu pikkasen, niin Hearthstonea. Eli tätä Blizzardin korttipeliä, mikä on tällä hetkellä beta-vaiheessa, niin ootteko testannut? Mun mielestä se vaikuttaa ihan mukavalta, siis ei oo mun mielestä yhtä hyvä peli kuin MTG, mutta silti semmoista mukava peli varsinkin, kun en tiedä, tuleeko se maksamaan jossain vaiheessa jotain. Vai ota, niin me saadaan, okei, okay. Sunspore vai Sleepboarder, me saadaan Bullet Seed. Synteesi on itse ihan ok. Kai mä otan tuon Stunsporen pois, mä otan Sleepboarder niin loppupeleissä. Super jees. Niin on tullut kokeiltuista Hearthstonea jonkun verran. Et meikä on tykkäillyt siitä, et en tiedä yhtään, et tuleeks siitä jossain vaiheessa maksullinen, kun toi beta tietenkin niin kun luonnollisesti on ilmanen. Mutta en tiedä, miten jatko menee, et siinä vaiheessa, kun se tulee pelattavaksi. Tai et sen saa niin kun sen oikeen pelin. Et en oo tutkinut ollenkaan. Et jos jollain on jotain speksejä, niin heittäkään ihmeessä. Ja toinen mielenkiintoinen juttu oli, mikä viime viikolla uutisoitin, että Sonic niinku tavallaan rebootataan sillä Sonic Boom-pelillä, joka näyttää, siis on niitä gameplay-pätkää, mitä onks tää jotain niinku muutamaa sekuntia enempää, mut näyttää tosi hyvällä tavalla kummalliselle, koska mun mielestä on tosi jännä, että miten semmoinen hirveen hapareeni äijä siitä Knucklesista on tehty siihen. Ja muutenkin se Lost World ei mun ainakaan kiinnostanut yhtään, mikä tuli Wii Ulle. Mutta että toi vaikuttaa, että se voisi olla ihan hyvä peli. Sen verran, mitä siitä nyt tiedetään. Niin, kassellaan sitten, kun tulee lisää tietoja. Ja nyt tuli Nidoran Female, joka me saadaan itse asiassa napata. Joten taidaan vetää Javnin. Ja nyt meidän on paras ehkä vaihtaa tyyli kellolla. Ja laittaa Wrap tai kaksi. Kokeillaan. Laitan vielä toinen. Ja nyt sitten kokeillaan se. Heitellä pokepalloa. Ja sehän nyt tuli sieltä. Mä en oo tosi pitkä aika itse asiassa käyttänyt Nidorania. Tätä femaleä. Että jos mulla on joskus ollut Nidoran tiimissä, se on mekin aina ollut Nidoking sitten. Poison hitten niin it's Malhorn. Is extremely potent. Even hatti nyt scratch. Can have a fatal result. Poison point Pokemoni. Okei. Nyt täytyy itse asiassa tätä hieman pohtia. Ei aavistustakaan, onko sitä nimeä käytetty aikaisemmin jossain läpipelussa, mutta koska tää on tää, mikä on paras tällä, niin meikä laittaa sen ehkä Kunkutar. Tagy. Joo, just niin. Kunkutar, sieltä se tuli. Some on PC. Ja itse asiassa lähdetään saman tien hakemaan se, koska toi tulee tiimiin. Koska Nidoran on se sitten kumpaa sukupuolta tahansa, niin on siistejä Pokemoneja. Semmosia dinosauruksiahan ne on semmosia mukavia ja ne oppii aika hyvän satsin TM:ää. Joka en sitten onko se hyvä vai huono juttu Nutslokessa, kun ne pystyy kuolemaan se, kun niillä on opettanut ne kaikki kivat TM:t. Mutta kuitenkin. Ja tonne hiton Game Corneriin tai mikä se on se Voltorb Flippi-peli. Ja sitä mä en kyllä jaksa varmaan mennä grindaamaan sen enempää, kun ehkä hommaan sen Wide Lensin sieltä. Sitä mä en jaksa näyttää videolle, siis ihan niinku näin off topicina tuli vaan noista TM:istä mieleen, kun sieltä pystyy jotenkin saamaan. Okei, okay. Nauti, good endurance, kuulostaa ihan super arveluttavalle. Attack nousee, special defense laskee. Okei, okay, tuo on jotenkin super härski. Mutta joo, ei se mitään. Siitähän me tykätään. Double kickia siirretään vähän tonne noin, eiköhän nää aika mukavasti. Ja nyt se on sitten vaan se juttu, että mikä me heitetään pois. Varmaan tähän hätään Rattata. Ja otettaas toi. Mitäs me saadaan tää siirrettyä tänne? Partipokemon. Nyt on, en mä osaa käyttää tätä. Mitäs tää niinku
Mihin te pitää roudata? Move. Noni, nyt se tuli sieltä. Sinne sujahti. Siirretään samaten tuonne kärkeen, koska melkein sitä vielä tosi kauan aikaa ennen kuin me saadaan toi EXP-sari. Katsotaan mitä kumputaan tietää. Okei, ihan hyvä meininki ilmeisesti. No niin, siinä saatiin Timin toinen Poison Pokemoni. Mut nyt meillä on sitten sentään kans Groundi. Plus sitten tälle saa fighting-iskuja. Et kyllä tää ihan hyvä tulee varmaan olemaan, ellei me tapeta sitä tähän ensimmäiseen ruohoon, mistä se napattiinkin. Okei, mä en varmasti lähde vielä tappelemaan tällä missään muodossa. Kuolee vaan suoraan, kun on kaksi leveliä huonompi kuin noikin. Niin, ne palataan aiheeseen. Ja se Sonic Boom tosiaan, niin ei muuta oikeastaan siitä sen enempää muuta kuin halusin vaan mainita vielä, että ei vaikuta suoraan huonolta toisin kuin se Lost World, joka mua ei niinku kiinnostanut alusta asti yhtään. Toisin kuin toi Generation, se Color, se oli ihan hiton hyvin. Ja nyt meillä tota kuuttia tietenkään on, niin me ei tosta enää päästä. Kun en mä haluu, sieltä olisi tullut Nidoran mail kans. Mut sitähän ei saada nyt enää ottaa. Mun mielestä oli loppupeleissä ihan hauska, että me saatiin toi female. Koska mulla ei tosiaan tosi pitkä aikaa ollut sitä. Mä oon joku kerran tai kaksi käyttänyt sitä tiimissä. Jotenkin ollut aina, että jos pelaa in-gamea, niin mä otan sen milloin enemmän attackia. Kun Nidoran femaleilla on vähän paremmat defensit ja Nidoran maleilla on vähän paremmat hyökkäysjutskat. Niin disable, emme tarvita semmoista. Noin, painon vahingossa ja oli oikea nappula. Niin sinänsä ihan hauskaa, että saatiin tuo, joka kestää enemmän hittiä tässä Nutslokessa, niin on ihan mukava. On ihan mukava, siis joo. Eli ihan mukavasti. Ja sitten, mitäs muuta pelirintamalla on tapahtunut? No, ei mitään, mulla on nyt peliostoksia, niin ostin ton Mario Partin 3DSlle tossa itseasiassa viikko takaperin. Ja tää Poison Stingin, joka voi mennä hyvin tonne Growlin tilalle. Mut mä en oo sitä Mario Partia testannut sen enempää kuin, että se peli ei oo rikkinäinen. Ja pari minipeli. Kun mä astin sen asetus tullut Apra. Ja nehän tunnetusti lähtee karkoon, joten läpällä ihan sama mitä teen. Niin tää yksi mun kaveri, jonka kanssa tullut paljon pelattua Mario Partia, niin sai hommattua 3DSn. Ja sitten käytännössä pakotti ostamaan on Mario Party, mutta jäin sinne sitten, että en mä sitä, jos mä tietäisin, että kukaan muu kaveri ei hommaa sitä, niin mä en olisi missään tapauksessa ostanut sitä. Nyt kun tiedät, että ainakin yksi kaveri on hommannut sen, niin nyt sen on voinut hommata itsekin. Ja kyllä sen perusta, mitä mä kokeilin sitä, se vaikutti ihan mukavalta. Se just harmittaa, kun siinä on vissiin vaihtunut nuo tekijät sen verran, että ne ei enää saa vissiin tehdä niitä samantyyppisiä kuin ne aikaisemmat oli, että on se peruslauta ja kerätään ne tähet, vaan siinä on joku outo copyright-jutska vissiin. Niin ne ei enää saa tehdä semmosia ihan samantyyppisiä, että siinä on ne kaikki laudat on vähän erilaisia. Mut sit taas ainoa mikä siinä on loppupeleissä, milloin mitä väliä on ne minipelit. Ja ne vaikutti ihan mukavilta. Niin meikä ilmoittele, että kun mä oon sitä... Mä oon... Tossa nyt on maanantai. Niin mä oon keskiviikkona kaveri tulee käymään tässä, niin pelaillaan. Ja sit mä heitän tarkempaa updatea, että minkälainen se oli, kun pelattiin kaksin pelinä. Ja siinä on ehkä semmonen moodi, että sitä pystyy pelaamaan, että on vaan yksi niitä pelikasetteja. Että sit se pystyy jakamaan. Tai sitten tarvii molemmat, mutta nyt meillä ainakin molemmilla on se, niin... Nyt me saatiin vihdoinkin se Ice Fang, jolla toi leiri ihan suoraan pois, koska emme sitä käytä ikinä. Ja voitais käydä tässä välissä pikaisesti hiilaamassa. Tässä tää jakso, ja ehkä... Tai ensi jaksossa me varmaan mennään tuonne salille. Ja siinäkin, jos se Bookcatsin contest osuu semmoselle päivälle, kun me rekordataan, niin... Tai minä rekordaan, miten kuitenkin. Tähän väliin voisiko se tallentakkaas, kun napattu tuo Pokemon, niin... Tallentin kyllä äskenkin, mutta... On se hyvä varmistaa, että kaikki kodiksissa. Niin, hoidetaan se... National Park-osuus myös tässä ennen kuin mennään tuonne salille, koska...
kaikki Pokemonit ja kaikki routat, mitä pystyy hoitamaan ennen saliin, niin mä hoidan ne aina ennen kuin mennään salille Nutslokessa. Jos... Itse asiassa ilman Nutslokkiakin, niin mä olisin todennäköisesti hoitanut kaikki muut tekana, koska toi Whitney on semmonen, että se on aina vähän hankala. Täällä on ihan hiton hyvä musiikki. Tästä on tosi paljon siistejä niinku remiksejä tai semmosia, että joku on soittanut jolla on omilla soittimilla tänne. Tää on ihan mielettömän hieno kuulonen kappale. YouTubesta kannattaa tyyli etsiä tää National Park joku remix tai cover, niin tulee ihan hiton hyvää musaa. Tää on niinku yksi mun lempari biisistä yleisesti missään Pokemon-pelissä. Voitte tulee kylmät väreet oikein. Katsotaan, kuka on tiimin hitain. No, sinänsä yllätys. Itse asiassa hitainhan on Kunkutar, mutta taitaa laittaa ihan suorat käsin tonne Residentille toi Quick Love. Jos pääs vaikka hyökkäämään joskus ensimmäisenä, se on kyllä haaveilua tummanen toi, mutta ei mitään. Saattiin se siitä kuitenkin ja never going. Täällä Crash Trainerit halutaan tapella. Katsotaan vielä varmuuden vuoksi, tämä on nyt niinku ihan oma alue. Joo, National Park, elikkä me saadaan... No mites toi route tossa seuraava? 36, joo. Elikkä täältä me saadaan napata jotain. Ei muuta kun sukelletaan sitten suoraan, katsotaan mikä tulee. Sieltä tulee Metapod, onneksi meillä on jo toi, koska muuten me osaa nappaa se. On ollut seminihkeet. Ja ne osaa onneksi mitä muuta kuin Hardenin, jos ne löytyy Metapodeina, niin me saadaan levelattu Kunkutart. Pyöritään tässä vielä. Sieltä tulee Sunkern, voi paskaa, voi vittu! Ja ihan siinä sitten. Kai me napataan sekin. En tuu missään tapauksessa käyttämään, mutta laitetaan sieltä kuitenkin nimi. It mal plummet from the sky. If attacket plus pearo, it will vielä tyssäkkee. Itse leavas. Hei, tässä tulee pitchin, se vaan antaa sen syödä suoraan itsensä. Mä tehdään itsari. Jahas. Ihan ei ole kyllä minkäännäköistä markkinointia tai mitään, mutta tämän nimeksi tulee Siemens. En mä tuu käyttämään koskaan, niin sillä ei ole mitään merkitystä, mikä tuo nimi on. Tällainen näppärä kokoinen, mikä mahtuu taskuun, on Siemens, ja se on, että tuota, mulla ei ikinä ollut Siemensin puhelinta, eikä tuu ikinä olemaankaan. Mä tiedän, onko se firma enää edes pystyssä. Ei kyllä itse asiassa mitään väliä tähän tapaukseen. Joten ensin sitten kumpi, että laitetaan snuppuli paskaksi. Ja itse asiassa tänä viikonloppuna on toi Desukon. Onko se ketkään menossa? Mä itse on menossa sinne itse asiassa koko viikonlopuksi. Sen on kanssa Nikke tulossa, että semmoista. Ja mä en ole varma, oliks tää missään hiilausjuttu, joten mennään vaan suoraan käymään sentterissä. Ja mulla oli alkuperäinen tarkoitus, että mä olisin hommannut Digamshun, eli se Ace-Attorneon etsivän kamppeet ja ottanut ne sinne messiin. Mut mulla on tässä nyt ollut ihan hirveesti aikaa niitä hommatakaan, et sen verran mitä mä oon kirpputoreen käynyt vähän pyörähtäen, siellä ei ollut mitään sinne päinkään. Ja ei oo hirveen siistii hommata jotain ihan täysin uutta, täyshintaista takkia sen takia, että saa sen. Että ei mua niin paljon se kiinnosta, että mä ajattelin, että jos sen olisi saanut hommattua niinku semi helposti. Mutta eipä se nyt sen kummempaa väliä, että liput on kuitenkin sinne, se on se itse asiassa kaikkein vaikein juttu. Loppuun myyty, vaikka kuinka monetta vuotta putkeinen. Ihan siinä. Saa nähdä, vaikuttaako se millään tavalla, että se on niin kuin, se on K18 tää talviversio. Ei ilmeisesti vaikuta ainakaan niin kuin siltä osin, että se on edelleen loppuun myyty niin kuin aikaisempinakin vuosina. Mut se, että minkälainen se ohjelma siellä on tai minkälainen se... En mä halua mitään kuvaa, no kai me tuota vahingosta painoin. Tuo on kyllä niin hieno näköinen. Kiinnosti näkyy. Tuo sun pikselit näyttää tosi hyvältä. Joo, sitten rollia ei muuta kuin just näin. Se on hyvä juttu. Sitten ei muuta kuin täältä näitä heppuja mäiskimään. Mutta tuota ihan mukava viikonloppu varmaan tulee, kun mä oon ollut aikaisempina vuosina mä oon joku kerta mä taisin olla vaan niinku yhtenä päin. Mä oon siis kaksi kertaa ollut.
Eiku, en mä kyllä yhtenä päivänä ollut minä vuonna. Se on ollut vissi, että mä oon ollut parin päivän, en oo koskaan ollut yli koko viikonloppu. Nyt mä oon koko viikonlopun. Et ihan jepa, ai helvetti jotakin, mutta paljon lämää. Jos bullet sillelle ei osuu 100% akkuna, se sillä toivottavasti on, niin mä saattanut tulla kuolema. Kuborinen on aika kova jätkä. Ihan niinku fyysisesti ja muullakin tavalla. Okei, okay, sun kerni ei muuta kuin Poison Stingia taas kehin, nyt alkoi imeskely. Niin siinä mitään. Nyt tuli noin viime viikonloppuna. Tuli noin uudet Magic the Gathering -korttisetti tuli sieltä ja oltiin koululla itse asiassa pelaamassa isolla porukalla niillä uusilla korteilla. Tää oli ihan mukavaa kun... Ja nyt alkaa itse asiassa... Ei varmaan ketään teistä kiinnosta, mutta kerranpahan kuitenkin, että kun täällä Kouvolassa on puolenkuun pelit ja muualla päin Suomessa puolenkuun peleissä järjestetään aina Friday Night Magic, eli semmonen mikä on aina se on nimestä poiketen perjantai-iltana, ei yönä, niin et semmonen joka perjantainen tapahtuma, missä pelataan jotain formaattia, Magickiä, niin sitä ollaan nyt hommaamassa kans tänne Kouvolaan, että kaikkialla muualla puolenkuun peleissä on Friday Night Magic, paitsi täällä ja nyt tännekin ollaan hommaamassa, se on tosi kiva juttu, että nyt täytyy ruveta pelaamaan vaan aktiivisesti, että tässä oli jonkun aikaa, että oli mulla Magic sillä, että mä en oikein lukenut mitään siihen liittyvää, enkä pelannut hirveästi, kun ei ehtinyt, mut nytten on taas ihan täydessä vedossa, vai mikähän olisi oikein termi tähän väliin. Joka tapauksessa niin nyt taas kiinnostaa pelata erittäin paljonkin. Mulla taas vähän tuolla Warhammerin kanssa on taas ollut toisinpäin, että viime kesänä mä rupesin keräämään niitä uudestaan, ns. Pitkän tauon jälkeen. Mut sitten mä vaan ostin niitä ja vähän maalasin ja kasasin niitä ja silleen, että ei mulla onneksi ole tuolta hirveä kasa semmosia, mitä mä oon vaan hommannut, mutta mä en oo tehnyt niin mitään. Koska mä en ostanut niitä ihan kovin paljon, vaan semmosen pienen satsin. Mut se, että niitten kans niitä pääsee pelaamaan tosi harvoin, ja että kun niitä sääntöjä ei muista, niin siinä menee aina ihan koko päivä. Et jos ne muistaa, siinä aina tämmösen yhteen semi-pieneen peliin saa kulutettua, tai sen saisi vetästyä varmaan jossain 2-3 tunnissa, mutta kun niitä sääntöjä ei muista, niin siinä menee joku 5 tai 6 tuntia, eikä kun kaikki kaverit, jotka niillä pelaa, niin asuu eri paikkakunnalla ja on töissä tai opiskelee yliopistossa ja näin poispäin, niin ei siitä tule oikein ikinä mitään. Niin se on vähän nihkeämpi hommanen. No, jäänyt mulle varmaan pysyvästi enemmän semmoiselle taka-alalle, että ehkä joskus aina tulee välillä säädettyä niitä, mutta se on tosi tommonen kausiluontoinen, että milloin niitä tulee säädettyä. Voi hitto, toi muuten teki paljon. Tässä on sellainen residentti. Siihen se ei pitäisi tehdä hirveesti. Ei jos mä otan headbutti. Oi oi oi, toivas morjille, mikä sieltä tulee. Sieltä tuli quick love ja päästi lyömään ekana. Huhhuh. Ei oo huono residentti. Oho. No sehän tapahtuu. Everything went quicker than expedition. Everything escalated quickly. Mä en muista, että tää kehittyy näin nopeasti. Joka ei oo ollenkaan huono juttu, koska kohtaan tällä pääsee pelaamaan ja... Kunkutar kehittyy. Nidorinaks. Se kunnossa. Mulla ei enää oikeesti mitään muistikuvaa, että mitä nimeä mä oon käyttänyt milloinkin ja kuinka monta kertaa. Kun se, että aina, jos mulla on Nidoran female tai mikään, se Nidorina tai Nidoqueen, niin se on aina ollut Kunkutar mulla. Se on siis ollut vaan semmoinen, että mä nappaan sen ja tungin sen boksiin, tai että se joskus ollut tiimissä, tai tietysti se on vaan deksin täytteenä, elikkä boksilla, niin silloin aina ollut toi nimi, niin sillä on nytkin toi nimi. Ja toi Pokemon Bank on ollut vissiin joku viikon tai vähän vajaa olemassa nytten täällä meilläkin päin, ja sillä on tullut siirrettyä jonkun verran Pokemoneja Whiteista ja Black 2:sesta tonne X:ään. Ja mun mielestä se on aika helvetin huono ohjelma. Siis Transfer ja Bank.
koska siinä ei kerrota yhtään, että mitä Pokemoneja sulla on siinä pelissä, koska mä joudun vaan niinku kylmän viireessä siirtämään ihan kaikki Pokemonit, mitä mulla niissä peleissä on. Ei se nyt sinänsä vaikea juttu, kun siinä saa siirrettyä niin Pokemonit sen koko boksin sen kerrallaan, jota mä en edes tiennyt ennen kuin menin valittamaan sitä Facebookiin Pokemon-ryhmään. Itse asiassa tästä me saadaan napata joku, joka on kestä näkään Nidoran mail. Okei, eihän siinä sitten, mitä meillä on molemmat, mutta tuota mä sitten en tuu käyttämään, ellei tää meen Kunkutar kuole. Ja tota noin, mitäs. Tää on kans poison pin Pokemoni. It is malpat, its horn is filled with poison, it target and stops tornado in a poison. Ihan niinku sama teksti kuin noilla femaleilla, paitsi vähän käännetty eripäin teksti, toi sanat. Ja tää on sitten Kunnimgas. Kyllä, Kunnimgas. Niin se pitää kirjoittaa. Ja se itse asiassa vähän tyhmä, että tuli toiko sieltä. Täältä olisi voinut tulla kans näköjään. Toinen vaihtoehto, että olisi tullut Nidoran mail. Se olisi ollut kans aika mukava vaihtoehto. Että ihan hyvä tarjonta tässä ruoassa on kyllä. Mutta eihän sinne sen kummempi. En hetputtaa, ei jaksa. Tai olisi voinut näkee hetputtaa tälläkin routella, mutta jotenkin tuntuu kummalliselta, ei jaksa ikinä. Ei mä kyllä tuolle yhdestä iskusta kuolla, paitsi nyt alkaa näyttää vähän kuumattavalle. Joten vaihdetaan Ritalittareen. Nyt sieltä tulee, oi hitto, nyt kävi mokaa. No ei mitään hätää. Hetken vilahti Sony Vegas tossa. Painoin vahingossa tonne alas. Mutta ei mitään hätää. Ja tää tyyppi antoi vissi Firestonein siinä kohtaa, kun se semmosen joskus löytää. Ja tämä juttu on se, mikä pitää hoitaa salin jälkeen. Että pitää mennä kastelemaan tätä puuta. Sudapuuta. Ja sitten tulee battle sitä vastaan ja sitten pääsee eteenpäin. Tää ei taida vielä sanoa mitään ihmeellistä. Okei, sen täytyy olla Pokemon, jos sitä pystyis vähän kastelemaan, niin blä blä blä. Katsotaan siis vaan Nudgetti vissi. Joo. Mä muistin, että se olisi tullut joku, että tämä Tree Nudges, mutta se saattoi olla, että se on niissä vanhoissa peleistä, ja sitten joo, se on meikän oma mielikuvitusta, että on tämä musiikki kyllä hyvä, ei voi mitään kyllä asialle, näin on asia nähtävä, mutta nyt on valitettavasti mennä eteenpäin. Ja tuossa olisi ollut toi Pokeathlon, joka ei kiinnostaa yhtä paljon kuin, no mä en edes keksi mitään, mikä on yhtä tylsää, ei kiinnosta vaan yhtä, sinne ei mennä ikinä. No aina noin Pokemonin noin minipelin bonushässäköytöt, ne ei kiinnosta koskaan yhtään. Niitä on Pokemon Contestit ja Pokemon Tanssijutut ja joo, asia kunnossa. Ei kiinnosta yhtään. Mutta eihän sinä sen kummempia. Nyt saatiin noin routat sun muut hoidettua ja ensi kerralla voitaisiin tässä käydä vielä täällä Undergroundissa ja tuossa kauppakeskuksessa. Tuo Undergroundissa on vissiin joku pari huonolevelistä treeneri, jota vastaan pitää mäiskiä. Ja sitten mennään salille sen jälkeen. Ei siinä sen kummempi, että näkyillään ensi kerralla. Se on morjessa.